Verde. Pressure. He's filming a face, you know, so he can watch it later. Mennään kävelee tuo keskellä. Katso nyt, kattokaa tonne, taaksepäin. Oh. Kumpi, tie eteenpäin, kumpi houkuttaa enemmän? Here is the light and we are heading to the darkness. Again. Nyt kun mörkö tulis tota siltä. Siisti! Tai joku äijä tulis sieltä vaan silleen. Kirveen kaa. Joo. Eikö sieltä vaan näkyis tämmönen joku vähän horroa semmonen hahmo. Eikö se tulis sieltä silleen? Joo joo. Siellä ruoskaa kans. Ja sit mä ei pelottais. Mut se olis ihan tullu siisti. Me joo sitä vastata. I can imagine. Mut mä oon mä kuvittelen. Mulla on niin hyvä mielikuvitus. Mä jäädään tähän, jos on valoa. Mä olen... Lentää joku yöperhe. Kuin kärpäset valossa. Se olisi kyllä ihanaa, jos tuossa olisi valvontakamera. Sale on muuta muista. Sale on. Miettikää tähän. Eli tässä oli saanut 31. kesäkuuta 2009 jälkeen keskiyö. Ja en ole varmaan mitä kaikkea tässä oikeasti tapahtunut. Mä en todellakaan tiedä. Tässä tulee tapahtumaa, joten mä ajattelin, että mun on parempi dokumentoida tää. Vielä kun mä muistan tän, tiedostan, että se on minä, joka puhuu. Mä vaan muistuttaa, että mä tällä ja näillä muilla videoilla, että mikä on totuus. Että mihin asiat meneekin, niin se ei oo totta. Se on kuin joku paradoksi, että havahduin yksi päivä siihen, että mä en muista mun lapsuutta enää. Samaan aikaan mä muistan sen, se on ihan vääristynyt. Tuntuu, että se tulee koko ajan lähemmäs, mistä lähtien mä en muista. Paitsi sen tietenkin olemmin. Mä katson mun vanhoja lapsuuden tavaroita ja mä löysin ihan runon. Here was an old owl, lived in an oak. The more he heard, the less he spoke. The less he spoke, the more he heard. Oh, if men were like that wise bird. Mä aina kirjoitin sen jokaisen kirjan takakannan, mutta takapuolella se kirjan sisään. Mut tässä tilanteessa oli tosi paha enteinen, kun mä muistan, että silloin kirjoitin sen sille sen takia, että mä olin hiljainen. Jotenkin mä tunsin sen voimattomana mun hiljaisuutta kohtaan. Mä olin niin kuin ne äänet alkoi tietty. Sitten se vähän, kun ei ole mun ajatuksia, vaan mun toisina. Välillä vielä useampi samaa aikaa. Niin kuin se runossa, mä toivoisin, että mä oon hiljaa välillä. Kuulisiko ne sit sitä samaa? Nää kaikki liittyy samaan johonkin. Jotenkin. Mä pelkään, että mun kavereille käy jotain. Sitten mä teen yleensä, että onnena mietit. Tietenkään voi antaa niitä niille. Pidän ne tulossa. Tää kello, mikä mulla on.
toivoa, että siitä olisi jotain hyötyä. Mä en puhu näistä asioista niille, sillä ennenkin voisi joutua kokemaan kaiken paskan, missä mä olen nyt elää. Se ei todellakaan ole sen arvosta. Silti uskon, että joku sen olento on mun perässä. Ehkä useampi. Miksi mä... Joku ne nauttis siitä, että mä tiedostan ne ja haluis, että mä näen ne. Niin nauttii tosta mun epätoivosta. Mä niistä vaan tulee jotenkin suurempi ja pelottavampi. Tää olis monennut määrä suojella sieluun. Tää niin ainakin mulle sanottiin. Kerää sieluja elääkseen ja ihmisten henkiä. Saa niistä voimaa. Saa niistä voimaa. Se tarvii myös ruumiin. Ruumiin, koska sillä ei ole omaa. Ruumiin, koska sillä ei ole omaa. Tuntuu, että ne tietää tai aavistaa. Mä tiedän jo liikaa. Mä oon kuitenkin käynyt niin monessa paikassa, mistä pitää pesää ja mistä on tarkkailu. Kara, aurea.